Seitsemän oikein hopea divisioonan karsinta, 7 neljäs kohde. Lähtö seitsemän, lop shu Start bileni, niin Ja start, saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään yksi Nootilan ja puolustaa johtopaikka numero kaksi Bulldozer Essen ulkopuolella. Suosikki neljä Mr. Exequisite havittelee kärki ensimmäisessä kaarteessa ja pääsee sinne suosiolla yksi Nootilan johtavan kantaan. Edelleen kiitolaukalla kaksi Bulldozer Esse. Numero kaksi Bulldozer S, hylättiin pitkä laukka. Kolmas sisällä kolme Albino Star, kolmatta kertaa karteessa kuusi All In ja se kiertämässä toisen radan letkan vetäjäksi. Pääsee sinne näin viisi asanteen toiseen ulos, avauspuolikas 14,5. Seitsemäs lähtö hopea divisina karsinta kohde matkaa maaliin ja keririnnalla rinnalla hehkuttaa kolmatta seitsemän Global Kid kolmas sisällä siis kolme Alpine Star, kolmas ulkona kakkosuosikki yhdeksän Chester Bowl ja purkon päättää sisärataa pitkin kahdeksan Classical Duo. Kolme rinnan kaarrutaan etu suoralle ja kärjessä jatkaa lähdön selkeä suosikki numero neljä, Mr. Exquisite 6 All In on puolustanut paikan johtavan rinnalla. Kolmatta jatkaa kärjen rinnalla seitsemän Global Kid. Yksi Nootilla markka seuraa johtavaa viisi ja toisessa ulkona ja tuhat metriä ravataan aikaa 15.0. Tasaisen reipasta menty lähdetään viimeiselle kerrokselle kolmas sisällä kolme Albino Star, kolmas ulkona yhdeksän Jester Bowl ja porukan päättää kahdeksan Classical Duo sisärataa pitkin. Talle kaareen 900 metriä matkaa maaliin ja neljä Mr. Exquisite jatkaa kärkipaikalla rinnallaan kuusi All In. Edelleen kärjen rinnalla kolmatta seitsemän Global Kid. Yksi nootilla Markka seuraa johtavaa viisi asantea toisessa ulkona. Nyt kääntää kolmannelle myös yhdeksän Chester Bowl. Kolmas sisällä kolme Albino Star ja Classical Duo. Nostaa kolmanteen ulos kun ollaan viimeistä kertaa takasuoralla. Ja edelleen kolme rinnan mennään. Jär kärjessä neljä Mr. Exquisite ja 17-5 on kolmannen puolikkaan väliaika. Seitsemän Global Global Kid jatkaa väsymättä kolmatta sitä kiertämään jo neljättä yhdeksän Chester Bowl, kun päätös puolikas käynnistyy. Chester Bowl ja seuraava kirissä kahdeksan Classical Duo. 400 metriä matkaa maaliin, neljä Mr. Exquisite johtaa. Selkeä suosikki. Sitten kakkosuosikki yhdeksän Chester Bowl on laskeutunut sen rinnalle. Toisella väsy, väsy kuusi All In, kolmannella seitsemän Global Kid. Yksi nootilla Markon kärki kaksi kon takana. Ollaan kaartumassa loppusuoralle neljä Mr. Exquisite jatkaa kärki paikalla. Yhdeksän Chester Bowl on tuntumassa. Yksi nootilla Marka seuraa johtavaa. 150 maaliin ja neljä Mr Exquisite edelleen kärjessä sen takana pussissa yksi nootilla Marksille 9 Chester Bowl kestää toisella neljä Mr Exquisite yksi nootilla Mark 9 Chester Bowl neljä Mr Exquisite Viimeinen puolikas 13